olla tämmöinen todellinen lasten puolesta puhuja, lastenpsykiatrian erikoislääkäri, katsotaan, että saan tämän oikein, lääketieteen tohtori ja Pelastakaa lapset ry ylilääkäri Jari Sinkkonen. Tervetuloa. Niin, hyvää päivää. Tämä on nyt kolmas tämmöinen kesätapaaminen. Mä oon ollut Tai-perheiden tapaamisessa ja Kiina-perheiden tapaamisessa ja Aulako oli ihan täynnä Kiina-perheitä. Olisiko tästä nyt pari vuotta aikaa ja nämä tavallaan kovin sykähdyttäviä, kun näkee näitä lapsia ja nuoria täällä sillä kertaa. Monta tämmöistä suklaasilmää havaitsin, jotka aikanaan panee päiväpyörälle sitten omissa ympyröissään, missä sitten ollaan. Olen onnitellut itseäni siitä, että löysin oikeaan aikaan Hyvinkään Sveitsin tai vaikka jostain syystä pyrkii muuta hukkumaan. Edellisen kerran kun täällä kävin, niin läksin tietysti liian myöhään, kuten tyypillistä ja jossain tuolla vähän ennen Mäntsälää huomasin, että nyt tässä on jotakin kielessä. Ja voi olla, että tätä tietä jatkamalla en päädy koskaan ehkä Hyvinkäälle. Ja sitten olin tietenkin myöhässä ja hiki ihoaa pintaan ja sitten äkkiä etsimään oikeaa tietä ja tulen sitten niin kuin 40 minuuttia myöhässä. Ja täällä on sitten ihan rauhallisia, täysin tyyliä ihmisiä ottamassa mua vastaan, joka johtui siitä, että mä olin myös erehtynyt luennon alkamisajan, siis se alkoi tuntia myöhemmin, eli kun möhlää monta kertaa, niin sitten voi olla, että se lopputulos on ihan suotuisa, kun ne sopivasti kumoavat toinen toisiaan. Mä olen joskus sanonut hyvinkääläisille, että se on epäreilua, että ei muuta Hyvinkään sijaintia aina, koska se hukkuu. No, kun kerran nyt on lastenpsykiatri ja kliinikko ja teen työtä sitten nyt enemmän niiden ihmisten kanssa, joilla on jonkinlaisia ongelmia, niin sen takia tämä on puheenvuoro, niin sitten siinä on sellainen riski olemassa, että tämä painottuu ongelmiin. Ja taas kun en mä olen juurikaan niiden perheiden kanssa tekemisissä, joilla menee hyvin. Ne on sitten tämmöisiä yleisötilaisuuksia, joissa on läsnä ja paikalla sellaisia ihmisiä, joilla ei ole erikoisia ongelmia. Niin tämä semmoinen, niin kuin englantilaiset sanoo, bias, tämmöinen vääristymä, jossa on niin kuin monenlaisia puolia. Minulle tuli mieleen tullessa tänne ajellessa semmoinen meidän iso tutkimus sijoitettujen lasten myöhemmästä selviytymisestä, jota arvostetussa lehdessä aikanaan julkaistiin. Ja siinä totesin, että ikäryhmässä 18-25 näiden huostassa olleiden ja sijoitettujen nuorten aikuisten kuolleisuus oli poikien osalta 4-kertainen verrattuna tavalliseen normaaliväestöön. Ja siitähän sitten Helsingin Sanomat teki hirmuisen otsikon, että huostaan otetun kohtalo hoitoon tai hautaan. Ja tosiasia oli se, että kun ikäryhmässä 18-25 ei yleensä kuolla, niin se, että se oli 4-kertainen se kuolleisuus tarkoitti edelleenkin sitä, että ylivoimainen valtaosa näistä sijoitetuista ihmisistä voi ihan hyvin olivat ainakin elossa. Niin kun näiden tutkimusten lukeminen on hyvin haasteellista ja nimenomaan mediassa pitäisi olla tutkimusten luku- ja tulkintataitoa. Adoptoidustahan nousi Ruotsissa valtaisa kohu. Siellä oli tämmöinen Järni ja Winnerlundin tutkimus 2002, jossa muun muassa todettiin, että itsemurhariski on kohonnut ulkomailta adoptoiduilla. Ja siitä nousi sitten ihan hurja keskustelu, onko adoptio ylipäänsä eettisesti oikein, saako tätä tehdä. Kun katsoo niitä lukuja, niin se riski on 2% normaaliväestössä ja 3,5%
adoptoiduilla. Siis 96,5% ei tämä ongelma ei heitä kosketa, mutta se kääntyy niin kuin ihan väärin perin sitten tämä asia. Ja kun tässä omassa esityksessä niin on lähdettävä tästä täysin kiistattomasta tutkimuslöydöksestä, että adoptio on erinomaista lastensuojelua. Eli lapsen aineelliset olosuhteet paranevat ja sekä psyykkisen että somaattisen terveyden ennuste on parempi adoptioperheessä kuin mitä se olisi ollut niissä olosuhteissa, joista lapsi on adoptoitu. Ja tämä on ihan kristallinkirkasta. Ja me myös tiedämme, että pitkän kokemuksen perusteella tämmöisenä näppituntumana, että ylivoimainen valtaosa perheestä selviää hyvin. Ja sitten on tämä joukko, joilla on vaikeuksia lievistä ohimenevistä sopeutumisvaikeuksista aina pitkiin intensiivisiin sairaalahoitoihin ja muuhun niin kuin raskaaseen psykiatriaan, ihan niin kuin normaaliväestössäkin. Eli tämä on jostain syystä hirveän latautunutta. Satu Vasantola kirjoitti joihin vuosia sitten Hesariin mielestäni tavattoman tasapainoisen ja maltillisen laajan artikkelin. Ja sitten hän sanoi, että hyvin monta kuukautta sen jälkeen hän sai suorastaan vihapostia ihmisiltä, jotka oli loukkaantuneet jostakin, mitä hän oli sanonut. Ja tämä on tietysti semmoinen tärkeä mietittävä, että miksi nämä tunteet sitten niin kovasti kuohuu. Me näimme tämän tässä meidän tutkimushankkeessa, mä ihan lyhyesti sanon siitä jotain. Kiitän kaikkia, jotka osallistuivat. Vähän kerron siitä, missä me nyt mennään sen kanssa, mutta me saimme ehkä muutaman 10 tällaista viestiä, jossa todettiin, että ei tule kysymykseenkään, että annetaan näin salassa pidettäviä tietoja tai nämä lapset voidaan identifioida, vaikka me sanotaan, että niitä on pitkälti 1,5 tuhatta lähes, niin siitä nyt ei identifioida tilastotaulukoista yhtään ketään. Ne on meidän telkien takana lukituissa tämmöisessä arkistotilassa, joka jonne on hyvin harvalla täällä. Siellä mun tuli tämmöinen muun muassa yksi äiti kirjoitti pitkän ja hyvin perusteellisen viestin, jossa hän sanoi, että hänen poikansa voivat oikein hyvin, mutta että kun siellä nyt on tämä lasten depressiokysely, niin nyt jos lapsi kirjoittaa, että olen joskus surullinen, niin tietenkin te siellä tulkitsette te tutkijat, että se lapsi on surullinen, kun se on adoptoitu. No ei todellakaan tulkita mitenkään sillä tavalla, vaan katsotaan niin kuin meistä jokainen on joskus surullinen, adoptoituja tai ei adoptoituja. Ja siihen vaikuttaa erilaiset lukemattomat erilaiset tekijät ja asiat siihen surullisuuden kokemukseen. Emme missään tapauksessa tulkitse, että jokin käytösongelma tai jokin tämmöinen olisi sitten adoptiosta johtuva, vaan tutkimme minkä verran on näitä ongelmia. Ja ennen kaikkea se meidän idea on, että me selvitämme tutkimuksen avulla, mitä pitää tehdä, mitä asioita pitää parantaa. Siellä on ollut tilaa myös tämmöisiin sanallisiin kommentteihin, joita nyt sitten vielä sieltä kooltaan tämä lasten osuus on koodattu. Nyt meillä on siis se osa tieteistä tietää on tekemisessäkin kenties tämän osan kanssa, joka nyt on päättymässä, eli täysi-ikäisten adoptoitujen kyselyt ja sopeutumisselvitykset ynnä muut. Ja ihan tärkeällä näppituntuna meillä on yli 2 miljoonaa tietoa. 2 miljoonaa tietoa tästä joukosta. Ja se on tietysti niin kuin sen koodaaminen ja vieminen sitten tiedostoihin ja analyysit ja kaikki ottaa sitten todella paljon aikaa. Me ollaan kauhean
tutkimuksen mukava ja meillä on sekä epidemiologista että lastentautiopillista että lastenpsykiatrista asiantuntemusta. Siellä on 2 adoptioäitiä tässä ryhmässä ja runsaat kontaktit sitten näihin adoptiojärjestöihin ja adoptiotoimijoihin. Eli tällä hankkeella me selvitetään laajasti sitten lasten somaattista terveyttä, josta tuli kommentti, että suomalainen terveydenhoitojärjestelmä toimii erittäin hyvin, ei tarvita mitään tästä nyt sen kummempaa. Mulla on asiasta kyllä toinen kuva, että osalla toimii kuin unelma ja osalla on tullut sitten ihan valtavan paljon hankausta ja semmoista ennakkoluuloisuutta. Ja meidän täytyy muistaa myös se, että Suomi on aika myöhään liittynyt niihin kansakuntiin, joissa on niin kuin erilaisia etnisiä ryhmiä. Että me ollaan kyllä vuoden 1952 olympiakisoihin tuli maalta suuret määrät ihmisiä katsomaan mustaihoisia urheilijoita, koska semmoisia ei ollut koskaan nähty, se oli äärimmäisen eksoottista ja erikoista. Ja uskon, että aika monilla teistä on kokemuksia tällaisista tavattoman tahdittomista ja loukkaavista kommenteista ja tällaisista suorastaan rasistisista kommenteista ihmisiltä, jotka eivät ymmärrä asioita tai muusta syystä tällä tavalla käyttäytyvät. Ja muun muassa näistä syistä, että Suomi on ollut tämmöinen kovin monokulttuuri, niin me tätä tietoa tarvitaan sitten juuri näistä. Monet aikuiset adoptoidut on ollut tämmöisiä ihan todella niin kuin ennakkoluulojen murtajia. Ja sitten välillä en tiedä, että pillahtaisiko itkuun vai naurasko räkäiset naurut vai mitä tekisi, kun näitä tarinoita kuulee sitten. Muun muassa eräs Etiopiasta laulana Suomeen adoptoitu aikuinen ihminen oli siis nuori mies, täysin suomenkielinen. Hän oli ihan hyvin pärjännyt, oliko parissa kymmenissä ja opiskelija ja raittiina ja siistinä bussipysäkillä tulossa kaverin luota aika myöhään jonain iltana, mutta ihaltansa tumma. Ja siellä on sitten eläkeläispariskunta ja nuori mies tohveliasti kysyy sitten, että mitähän kello on, jolloin tämä pappa ottaa, ne siis järkytyvät ja kauhistuvat nämä ihmiset, ja pappa kaivaa lompakon taskusta, heittää sen tälle nuorukaiselle ja sitten tämä pariskunta lähtee hirveätä vauhtia köpörtämään sitä pois. Et voi hyvää päivää. Et paljon on tehtävää. Me myös selvitämme tässä tutkimuksessa koulukiusaamista, joka on tietysti tavattoman kiinnostava tärkeä kysymys. Meillä on kontakti Kristiina Salmivalliin, joka on tunnettu suomalainen koulukiusaamisen tutkija ja tästä tulee todella paljon kiinnostavaa tietoa. Milloin? Ensimmäinen artikkeli on työstämisvaiheessa tällä hetkellä ja ensimmäinen kongressiesitelmä on pidetty. Meillä on ihan mitä juttuja on niin turkaisesti, niin aivan tämmöisiä pikkuriikkisiä siivuja tässä vaiheessa. Ja yhtenä semmoisena selvittämisen kohteena on tämmöinen reaktiivinen kiintymyssuhdehäiriö, jota siellä muutamalla kysymyksellä valotetaan ja siitä näyttää olevan tulossa tavattoman kiinnostavia asioita, joiden kanssa varmasti voidaan myös parantaa palveluja ja tehdä ihmisiä tietoiseksi. Sanna Mäkintä on meidän työryhmässä adoptioäiti, terveystieteiden maisteri, joka on pitkään tehnyt adoptiotoimijoiden kanssa työtä ja hän sanoi, että kentältä tulee viestejä juuri tällaisista perheitä aika paljon huolestuttavista ja ahdistavista asioista, jotka liittyy tähän reaktiiviseen kiintymyssuhdehäiriöön. Asiaa tästä kiintymyssuhteesta on niin paljon, että mä joudun tekemään siis todella oikomaan mutkia ja pakkaamaan kilon kalakukkoa, puolen kilon
pussiin tässä, mutta ei mahda nyt mitään. Tässä on nyt vähän mentävästi lujaa. Adoptiolapsi on menettänyt vanhemmat, sukulaiset, kielen ja kulttuurin. Taustat on tavattoman erilaisia. Toiset on omasta perheestä aika lyhyen siirtymävaiheen jälkeen adoptoitu. Thaimaassa on sijaisperheistä tulee monet lapset, Kiinasta isoista lastenkodeista, ja siellä on sitten näitä löytölapsia, Kolumbiassa tietääkseni myös, joiden niin taustoista vanhemmista on mahdotonta tai äärimmäisen vaikea saada mitään tietoa. Ja sitten siinä ollaan pestikaulan kanssa, kun pitää lapsen kanssa miettiä, että millaisia sun biologiset vanhemmat kenties olivat, kun ei heistä ole valokuvia, ei nimeä, ei minkäänlaista tietoa, missä kiinalainen lapsi on löytynyt ostoskeskuksen portilta tai jonkun lähetystön portilta, jonne äiti on hänet jättänyt ajatellen, että kyllä ne sieltä porjaa, se on se paras mahdollinen paikka, mistä lapsi sitten viedään eteenpäin ja saa perheen. Osalla lapsista on karmaisevia kokemuksia taustassaan, osalla ei. Ja näin ollen siis adoptiolapset eivät missään nimessä ole mikään homogeeninen ryhmä, josta kaikilla on samankaltaisia ongelmia, vaan se on ihan niin kuin mitä tahansa lasten joukko, jossa on niin kuin moneen lähtöön lapsia. Mutta se, että me jotenkin yritetään ymmärtää, tutkia näitä traumakokemuksia ja niiden merkitystä, on kyllä suunnattoman tärkeää. Me ymmärrämme sitten myös suhtautua, ymmärrämme olla varovaisia, olla vaatimatta lapsilta vääriä asioita liian aikaisin ynnä muuta. Et kun tämän asioiden mutkikkuuden ja vakavuuden tietää, niin kuten sanottu, läheskään kaikki lapset eivät ole kokeneet vakavia traumoja ja osa on. Tämä koskee nyt sitten niitä, joilla näitä traumoja on taustassaan. Eli trauman määritelmä, kun siitäkin on niin kuin monenlaisia näkemyksiä, on käsittääkseni tällainen tai useimmiten käytetty, että lapsi tai nuori tai aikuinen on joutunut tilanteeseen, jossa hän itse tai joku hänen läheisensä on hengenvaarassa, siis todella kuolemanvaarassa, ilman että siitä tilanteesta voi paeta tai siihen mitenkään vaikuttaa. Esimerkiksi perheväkivallan näkeminen on lapselle traumaattista, koska siinä hänen turvan lähteensä, se ihminen, jonka pitäisi tuottaa hänelle turvaa ja suojaa, onkin uhattuna. Ja lapsi ei voi siinä mitään tehdä. Niin se on traumaattinen kokemus. Vaikka usein on sellainen ajatus, että esimerkiksi lastensuojelussa sanotaan, että kyllä perheessä on ollut väkivaltaa, mutta se ei ole kohdistunut lapsiin. Se on kenties vielä traumaattisempaa, että lapsi on nähnyt, että äiti on vaarassa isän kohdistaessa tai isäpuolen tai jonkun kohdistaessa tähän äitiin niin kuin väkivaltaa. Se saattaa olla vielä traumaattisempaa kuin jos se kohdistuisi lapseen itseensä. Mun lapsi voi aina edes jotenkin suojautua tai mennä vaikka käppyrään, syttyrälle, mutta silloin kun hän vaan katsoo, niin hän ei voi tehdä yhtään mitään. Jotkut lapset sitten yrittää mennä väliin. Vauvaikäinen traumatisoituu hyvin herkästi. Lapsen turvallisuuden tunne riippuu hoivaajasta. Ja hoivaajan tehtävä on tasoittaa lapsen stressihuippuja. Me ymmärrämme yhä paremmin, yhä enemmän lapsen stressistä ja sen vahingollisuudesta. Ja se koskee ihan kaikkia lapsia. Ja lasta pitäisi paljon nykyistä tehokkaammin suojata liialliselta kuormittumiselta.
tapahtuu ihan liian suurissa päiväkotiryhmissä esimerkiksi. Eli lapsilla on liian paljon vaihtuvia aikuisia, liian paljon ääntä, liian paljon kaikkia ärsykkeitä, jotka vaikuttavat stressihormonitasoihin. Varhainen traumatisoituminen on pitkäkestoinen tila. Ja nyt mulle tähdennettiin, että läheskään kaikilla teillä ei ole vauva-ikäisiä adoptoituja lapsia, mutta että nämä heijastusvaikutukset voivat näkyä nyt ihan aikuisuuteen saakka. Tunnettu traumapsykoterapeutti Anne Suokas-Cunliffe kertoi aikuisesta naispotilaasta, joka oli kokenut traumaattisia asioita lapsuudessaan. Ja hän sanoi, että hänen ei, siis terapeutin, ei tarvinnut muuta kuin tähän äkillisesti kohentaa ryhtiä, niin tämä ihminen pauskasi ovelle. Se oli siellä jossakin selkäydin tasolla, että tulee hyökkäys seuraavaksi. Vaikka hän tiesi terapeuttinsa ja se, joka on nähnyt Anne Suokas-Cunliffe, niin hän on kovin rauhanomainen henkilö, eikä karkaa ihmisten kimppuun. Tämä potilas sen hyvin tiesi, mutta se äkillinen liike aiheutti semmoinen trigger, tämmöinen laukaisimekanismi, joka on niin kuin pupujussin tarttuu. Ei se ehdi tänne aivojen kuorikerrokselle ollenkaan, vaan se on se äärimmäisen primitiivinen reaktio. Vuorovaikutustraumat syntyy sillä tavalla, että vauva on ensin hädissään, viestii hätää itkulla. Jos ei siihen vastata, se muuttuu kimeäksi kirkunaksi, kortisoli, stressihormonin taso kohoaa, sympaattinen hermosto, joka säätelee sydämen lyöntitiheyttä ja verenpainetta, aktivoituu, eli sydän räpättää ja verenpaine on koholla. Se on tämmöinen meidän autonomisen hermoston osa, joka on tällaisiin kriisitilanteita varten välttämätön. Meillä on kemiallinen myrsky. Tämä stressi on lievänä, lyhytkestoisena tai vaikka hankalanakin lyhytkestoisena välttämätön. Se liittyy erilaisiin haastaviin tilanteisiin ja niissä tarvitaan kaikki voimat jonkun tietyn niin kuin hankalan tilanteen siitä selviämiseksi. Mutta pitkäkestoisena, kroonistuessaan se stressi on erittäin vahingollinen. Siellä siis tapahtuu, jos ei kukaan tule hätiin sitä kirkuvaa, paniikissa olevaa lasta auttamaan, tulee meidän oma parasympaattinen hermosto, joka rauhoittaa, tasoittaa. On sanottu, että lapsi on niin kuin auton kuljettaja painaisi kaasua ja jarrua samaan aikaan. Eli siellä on tämmöinen niin kuin valtavat kemialliset myrskyt. Ja sitten parasympaattinen hermosto rauhoittaa ja endorfiineja erittyy. Tulee näitä omia opiaatteja, tämmöisiä rauhoittavia keskushermostohormoneja. Ja se lapsi rauhoittuu, jähnettyy, ehkä tuijottaa jonnekin kaukaisuuteen. Hän on itse itsensä rauhoittanut. Ja tämä on kyllä monen vaikeissa oloissa kasvaneen adoptiolapsen tausta. Hänellä ei ole ollut aikuisia rauhoittamassa ja tyynnyttämässä, vaan hän on joutunut, niin kuin, mikä on jollain tavalla minusta äärimmäisen koskettavaa, että meillä on omassa elimistössä, keskushermostossa tällaisia mekanismeja, että kun ei ole ketään, niin sitten ne yrittää jollain tavalla itsehoitoa sieltä järjestää, että näistä sietämättömistä tilanteista selvittäisiin. Mutta, kuten sanottu, niin jos tätä jatkuu usein, se on pitkäkestoista vakavaa, niin syntyy näitä erilaisia haittailmiöitä, eli panikoiminen, lapsi niin kuin liian herkästi jysähtää paniikkiin. Ja semmoisista, niin kuin sanoin siitä Anne Suokkaan potilaasta, että se on semmoinen automatismi, semmoinen selkäydintason automatismi, jota se lapsi ei
se ei mene niin kuin ajatteluun saakka, vaan se on semmoinen niin kuin reaktio. Aivan kun joku tulee meitä kohti, me väistetään. Ei siinä ajatella, että jaha, joku taitaa tulla minua kohti, on ehkä parempi, että siirryn tästä nyt syrjään, vaan sitä vaan niin kuin hyppää alta pois. Eli tämmöinen paniikkialttius, valtava tarve takertua, tai sitten semmoinen niin kuin ajatus, että okei, että tämä maailma näyttää olevan semmoinen, että täällä ei kannata vedota kehenkään, ei kuitenkaan kukaan tule. Niin silloin on parempi, että mä oon niin vetänyt kontakteista pois, koska niistä tulee vain tuskaa. Mä yritän johonkin takertua ja joltakulta pyytää apua, mutta mä en sitä koskaan saa, niin anti olla. Keskushermoston kehitys voi häiriintyä, ja tämä on monesti semmoinen, että ihmiset pelästyy tätä. Tästä on nyt sen verran monumentaalinen tutkimusnäyttö, että siitä ei ole mitään epäilystä, etteikö näin kävisi. Ne muutokset on tämän tapaisia, että silloin tuossa tunneaivoissa eli limbisessä järjestelmässä solukatolla muisti, joka traumatisoituneella lapsella saattaa olla hyvin semmoinen hämärä, hatara. Kun mä oon lastensuojeluväen kanssa paljon ollut tekemissä 30 vuotta kohta, niin siellä on niinku luotu ihan tämmöisiä terapian malleja, joissa lapsen elämänkaarta, elämän historiaa on käyty läpi hänen kanssaan. Hänellä on vain semmoisia hirvittävän voimakkaita tunnemuistoja, semmoisia flash, tällaisia niinku voimakkaita kuvia, jotka eivät liity mitenkään toisiinsa. Ja on puhuttu Solveig-terapiasta Ibsenin näytelmässä. Solveig kuori sikulia kerros kerrokselta, eli tässä kuka sitä kuoriikaan. Onko se tehnyt itse, mutta joka tapauksessa Solveig-terapia, että mennään niin kuin kerros kerrokselta, että kenties käydään lapsen kanssa siinä paikassa siellä Ylin-Tiimingissä, missä sä vietit 2 vuotta ja siinä oli semmoinen kiva naapuritäti, joka tarjosi lämmintä pullaa. Joskus käydään juttelemassa sen tädin kanssa ja hän kertoo, millaisena hän muistaa lapsen. Ja että tuli semmoinen jonkunlainen niin kuin johdonmukainen historia, elämän historia. Ja se voi olla, että se liittyy noihin hippokampaalisiin vaurioihin, eli noihin aivojen muistikeskukseen. Se on hippocampus on keskus, jossa lyhytkestoiset muistikuvat, lyhytkestoinen muisti muuttuu pitkäkestoiseksi muistiksi. Eli siitä tulee, että ai niin mehän oltiin silloin siellä ja siellähän tapahtui sitä ja sitten me mentiin tänne ja oliko sitä silloin 5 vai oliko mä jo täyttänyt 6 ja niin kuin lapsi tai aikuinen tai nuori luo tätä historiaa. Sitten tuo silmäkuoppien takana oleva aivojen kuorikerros, niin sanottu orbitofrontaalinen aivokuori, siinä voi olla kehityshäiriöitä, jotka näkyy sitten tämmöisenä vaikeutena hallita unia yllykkeitä. Nämä lapset tulkitsee helposti vihamieliseksi käyttäytymisen, joka ei ole sitä. Heillä on he on yliherkkiä näkemään tämmöistä, he syttyy nopeasti ja voi olla, että nyrkki heilahtää ennen kuin he on sitä asiaa yhtään pystynyt miettimään. No nyt kun mä sanon, että jopa keskushermostotason ongelmista on kyse, niin merkitseekö se sitä, että tämä on toivotonta? Ei missään tapauksessa. Jo pelkästään neuropsykologien, jos ajatellaan vaikkapa liikenneonnettomuuden jälkeen aivovammojen kuntoutusta, niin näillä kuntoutuksillahan saadaan fantastisia tuloksia parhaimmissa tapauksissa, vaikka siellä on päivän selvästi aivan aivoruhjien jälkitiloja. Eli aivot ovat plastinen elin. Ne uudistavat itseään, siellä tapahtuu koko ajan uudelleen organisoitumista, kehitystä, ja vaikka siellä olisi tällaisia kehityksen häiriöitä, se ei missään nimessä tarkoita sitä, että
intensiivinen psykoterapia vaikuttaa aivojen. Tietyt alueet, jotka kuvantamistutkimuksessa on mykkiä, jotka eivät näytä aktivoituvan tietyissä tilanteissa, niin intensiivisen psykoterapian jälkeen ne alueet aktivoituu. Toisin sanoen tällä puheterapialla, jolla mä en tarkoita logoterapiaa, vaan ihan psykoterapiaa, niin voidaan saada aikaan aivomuutoksia. Eli se on, ei pidä ajatella, että se vaurioituminen tai kehitysongelma olisi toivoton tapaus. Turvallinen kiinnostussuhde syntyy, tämä on nyt ehkä niin kuin kaikkienkin kannalta kiinnostava asia. Se syntyy silloin, kun lapsi elää ennakoitavassa ympäristössä. Mitä tarkoittaa ennakoitava ympäristö? Se tarkoittaa ympäristöä, jossa on tiettyjä rutiineja, tietyt asiat tapahtuu melko lailla samalla tavalla, ei missään tapauksessa preussilaisesti aina samanlaisina, vaan että on tämmöisiä rutiineja, on iltapalaa ja on nukkumaanmenoaikoja ja läksylukutuntia ja tietyt säännöt pelien pelaamisesta, jota tällä hetkellä kiehtoo mua erikoisen paljon. Nämä tietokonepelit, olen löytänyt suunnattoman paljon kiinnostavaa uutta tietoa riippuvuuden syntymisestä ja aion käyttää sitä sitten seuraavassa kirjassa, nuoruusikää koskevassa kirjassa, että on säännöt, että tämä ja tällä verran meillä saa pelata ja ne sitten kutakuinkin pitävät. Meillä on parkkipäivä lauantaina. Mutta jos joskus keskiviikkona äidinkin tekee mieli patsarin sinistä, niin sitten ostetaan patsarin sininen ja kaksin käsin työnnetään sitä suuhun ja ollaan tyytyväisiä ja onnellisia sillä kertaa, että eihän ne mitään niin kuin lakeja ole. Mutta semmoinen, ja myös sellainen, että lapsi tietää, miten kannattaa toimia äidin kanssa ja isän kanssa ja mistä narusta vetää. Jos minä menen nyt kysymään äidiltä, saanko mennä kaverin luo yöksi, niin mitä todennäköisin äiti sanoo, että kuule ei voi, kun huomenna on se matematiikan koe tai jotain muuta, että turhaan mä nyt menen sinne sulta pieksämään, kun se on aika todennäköistä. Siis niin lapset oppii tällä tavalla, tai sitten menee ajatellen, että no, äiti näyttää olla aika hyvällä tuulella, että ehkä se tänään menisi läpi. Mutta Keijo Tahkokallion hurmaava pikku anekdootti ehkä on tässä paikallaan, kun hän katsoo valintamyymälässä äitiä, jolla on mukana ehkä 7-vuotias poika, ja sillä on samanikäinen kaveri sillä pojalla, ja sitten sillä on saatu ostokset kärryyn. Mennään kassalle päin, ja siellä sitten kirkas silmä Silto Hapsi kääntyy äitiin päin ja sanoo, että hymyillen viehättävästi, että äiti, ostetaan karkkia. Äiti katsoo lapsukaista ja sanoo, että kulta ihan hyvin tiedät, on tiistai, ettei nyt osteta tänään karkkia. No sitten äiti menee latomaan ostoksia hihnalle ja poika kääntyy kaverin päin ja sanoo, että aina kannattaa kokeilla. Se on monella tavalla hyvin viehättävä tarina ja siinä siitä puuttuu sellainen emotionaalinen lataus siitä asiasta. Siis poika kokeilee niin sanoksemme kepillä jäätä. Tietää jo, että aika todennäköinen vastaus on, että ei tipu. Ja sen takia ei sitten nosta siitä mitään mekkalaa. Ja sanoo kaverille, että hän niin ehkä omien kasvojen pelastamiseksi sitä aina kannattaa kokeilla. Ja viittaa myös siihen, että äiti ei ole mikään niin kuin äärimmäisen jäykkä, vaan joskus sitten menee läpi. Kertoo turvallisesta kiinnostussuhteesta hyvin vahvasti omaa kieltään, että näin on kauhean mukavaa kyllä keskenään tällä äidillä ja pojalla. No tämä traumien ja kiintymyssuhteiden liitto on semmoinen, josta vaikka on kovasti sitä 15 vuotta opiskellut, niin sitä on niin vaikea, mikä on muna, mikä kana. Trauma johtaa turvattomuuden tunteeseen ja turvattomuuden tunne johtaa tavallaan siihen traumakierteen toistumiseen. Täällä
siellä ei ole kehen luottaa, lapsi etsii itsestään sitten tätä mielihyvää tai semmoista. Se on vähän tämmöistä niin kuin jonnekin päivästä pois. Että tämä on niin kamalaa, että mä vetän kuoren ja heijaan tai masturboin tai jollakin tavalla yritän niin kuin itseäni lohduttaa. Mä illalla vielä mietin, mä olin tehnyt tämän esityksen ja sitten mä mietin, että pitäisikö mä nyt jotenkin ottaa nämä perinteiset kiintymyssuhdemallit välttävä ristiriitainen tähän. Mä ajattelin, että hyvin lyhyesti sanon niistä jotain. Näistä on nyt jo kirjoitettukin suomen kielellä aika paljon. Eli tämmöinen, nämä ei liity sinänsä adoptioasioihin mitenkään, vaan tämä on tämmöinen välttävä kiintymyssuhde, semmoinen suomalainen juttu, jossa lapsi on kokenut, että esimerkiksi fyysistä läheisyyttä on aika vähän, kehut on tiukalla, pitää saada tosiaan liuta ysejätä ja kymppejä todistukseen ennen kuin sieltä tulee sitten, että no ihan mukavastihan se meni, tai kulkia heinäpellolla sitten myöhään iltaan hikihatussa, kun isältä tulee sitten sieltä, että no kylläpäs jaksoit tai olipas reipas. Tämähän on semmoinen, kun mä oon maalta pienestä kylästä, Pohjois-Karjalasta, niin semmoinen jotenkin hirveä tuttu. Että lapset eivät olleet turvattomia, mutta että semmoista kovin niin kuin vähän tunteita siellä oli ja niitä ilmastiin niukasti. Lasta ei kehuttu, kun ajateltiin, että se tärvääntyy siitä. Se pilaantuu, jos sitä rupeaa. Ulkonäöstä ei varsinkaan. Et sitten suorituksista ehkä. Mutta sellainen, että olet maailman söpöin ja kullanuttu ja muuta, niin se ei kuulu siihen kulttuuriin. Ja sitten tämmöinen kiukuttelu, kielteisten tunteiden ilmaisu on ollut meille vaikeaa. Se ehkä liittyy sillä tavalla tähän kysymykseen, että jos meillä on tämmöinen kasvatustausta ja sitten meillä on kovin tämmöinen tunneintensiivinen lapsi, niin se saattaa olla vähän semmoinen hankala kombinaatio, että miten me suhtaudumme siihen, kun sitten huomaakin, että kasvu rupeaa kuohumaan ja tämähän on ihan kummallista ja vierasta ja onko mulla lupaa tähän? On. Eli silloin kun on oikeasti jonkun tunnetilan vallassa, niin se kyllä on luvallista sen kommunikoiminen ja tuominen vuorovaikutukseen. Ei tarvitse olla viivytetty, ei tarvitse olla kontrolloitu. Jos toinen provosoimalla provosoi, niin pitää provosoida. Mutta siinä pitää olla järki kädessä. Toisin sanoen säilyttää aikuisuus ja jollain tavalla pyrkii auttamaan lasta. Ehkä tämä on se oleellinen pointti. Auttamaan lasta selviytymään tästä tunnekuohusta. Ja se ei voi tapahtua sillä tavalla, että ottaa jotenkin vaan etäisyyttä siitä tilanteesta ja yrittää viivyttymäisen tyynenä sitä seurata sitten sivusta osallistumatta siihen tunnekuohuun, vaan siinä täytyy niin kuin se rehellinen vastaus lapselle on kyllä niin kuin tempautua siihen samaan tunnetilaan, mutta olla aikuinen. Kun toinen on täysin holtittomasti raivon tai pettymyksen vallassa, niin aikuinen voi tuntea samoja tunteita, mutta olla sen lapsen tukena siitä huolta. Ei tarvitse olla myönteinen koko aikaa. Se on sana, joka saa minut poistumaan varmistinen. Se on itse asiassa kammottavaa. Siis, että yrittää pitää jotenkin semmoisen hymyilevän naaman ja pyrkiä olemaan myönteinen, kun tekisi mieli huomautta tästä toista. Niin se ei auta sitä lasta. Ihan oikeasti ei auta. Mutta ei pidä huomauttaa tätä. Se nyt on päiväselvää. Eli tässä on tämä välttämättä kiintymyssuhteessa on se ajatus, mitä minä voisin tehdä, että sinulla on hyvä olla. Mitä minä voisin tehdä, millä lailla mun pitää käyttäytyä, millä lailla mun pitää olla, että sä hyväksyt. Ja se voi sitten johtaa tämmöiseen depressioonkin joskus tai olla yhteydessä
yhteydessä siihen. Muuten tämä ei ole millään tavalla suorassa yhteydessä mihinkään mielenterveysongelmiin tai mihinkään patologiaan, mutta ehkä se on yhteydessä siihen, että suomalaisten ei ole kovin helppo puhua tunteistaan. Tämä on ihan kaikkinen tylsä klisee, kun suurin osa pystyy puhumaan tunteistaan ja myös miehet pystyvät puhumaan tunteistaan. Mutta ehkä semmoinen varautuneisuus, että te tunnistatte tämän olympiasta aloittoidun lapsen vanhempina tai isovanhempina, että siinä on tiettyä eroa. Ristiriitaisessa kiintymyssuhteessa hoivaaja on ollut epäjohdonmukainen, vaikeasti ennakoitava, sellainen impulssi. Ja sen takia, kun lapsi ei pysty ennakoimaan eikä tietämään, miten äiti tai isä nyt toimii, niin sen takia lapsi ei joutuu turvautumaan intensiivisiin tunnekuohuihin. Hän rupeaa käyttäytymään manipulatiivisesti, hän rupeaa käyttäytymään arvaamattomasti. Mä en valitettavasti ehdi mennä tähän, mutta jos katsotte yhdenkin Super Nanny-ohjelman, niin niin kuin ylivoimainen valtaosa näistä lapsista, jotka on saanut ikään kuin pomon paikan siinä perheessä, on ristiriitaisesti kiinnittyneitä lapsia, joissa perheessä on tavattoman intensiivinen kielteisten tunteiden semmoinen vyyhti, jossa puhutaan voimakkailla negatiivisilla sanoilla. Lapsi saattaa haukkua aivan kammottavilla nimillä vanhempiansa, voi mennä lyömään nyrkillä, kiskoa äitiä hiuksista. Isä saattaa läpsiä lasta tai puhua aivan tavararumaasti. Kellään ei ole hyvä olla. Vanhemmat kokevat, että kyllä me pidetään niitä rajoja ja kuria, kun mehän läpsitäänkin niitä. Ja kuitenkin kaikki on ihan pahemman kerran pielessä. Joskus on ihan sydäntä riipaisevaa katsoa, miten niin onnettomia nämä lapset on. Kun se Super Nanny tai kuka onkaan, niin menee jututtamaan niitä, niin siellä on kyyneltarkalo, vaikka lapsi näyttää niin kuin olevan, ikään kuin hän olisi saanut sen pomon paikan. Ei lapset halua pomon paikkaa perheessä, ne todellakaan ei sitä halua. On hirveetä olla pieni ja pomo. Kyllä ne tietää koko ajan sen, että ei musta siihen ole. Ja voi kun mulla olisi aikuiset ja vahvat vanhemmat, jotka sanoo mulle välillä, että kuule nyt muuten riittää. Organisoitumat kiintymyssuhteet liittyy traumoihin. Hoivaaja on saattanut olla itse hirveän pelokas. Ja siitä mulla on yksi tämmöinen aikuisten kiintymyssuhdehaastattelu, ihan suomalainen mies, joka on ollut tämmöisen psyykkisesti sairaan äidin kanssa, joka on provosoinut naapureita. Siellä on ollut viinanmyyjiä ja rikollisia, jotka sitten rystyttää semmoista ohutta ovea. Ja kun se ihminen, aikuinen mies kertoo, kun hän on ollut 4 tai 5, niin siinä on kaikki, se on äärimmäisen vaikuttava, hirveän liittova se kuvaus siitä, kun siellä kuuluu se pieni poika, pelästynyt pieni poika. Kun hän rupeaa puhumaan siitä, niin sitten siellä koputettiin ja sitten, että siinä on se pieni 4-vuotias on paikalla siinä miten hän puhuu. Eli se trauma niin säilyy sitten tämän kaltaisena, että vaikka hän on monella lailla sitten selvinnytkin, tosin on isoja ongelmia, mutta että se ikään kuin aktivoituu. Ulospäin lapsi voi näyttää hyvin tavallisesti käyttäytyvältä, mutta sitten kun videoidaan näitä, niin tulee sellaisia puskaisia irvistyksiä, lapsi saattaa hakata päätä lattiaan tai lähmettyy 1-2 paikoilleen. Ja dissosiatiiviset ilmiöt on näitä, joista ollaan nyt valtavan kiinnostuneita. Ne on näitä tilanteita, joissa ihminen, lapsi, nuori, aikuinen kokee, että tästä ei millään, minulla ei ole keinoja tästä selvitä ja humpsahtaa ikään kuin pois siitä kontaktista.
näitä tämmöisiä, kenties joku tunnistaa tämmöisen dissosiatiivisen ilmiön, jossa lapsi saattaa nukahtaa kesken kaiken. Tai hän vaihtaa puheenaihetta täysin niin kuin puhuu kukkaruudusta kesken kaiken. Ja sellainen Mary Karr, K-A-R-R-niminen amerikkalainen kirjoittanut minusta vaikuttavimman dissosiaation kuvauksen kirjassa nimeltä Valehtelijoiden kerho. Mä en tiedä, onko sitä kirjastoista varmaan löytyy, kirjakaupoista sitä ei enää ole. Se on hirveän vaikuttava kirja. Se on oma elämäkerta. Ja Maryn isä oli lähtenyt, äiti menee psykoosiin ja on sitten lastenhuoneen ovella pinkkaleipäveitsi kädessä. Ja silloin tämä kuvaa tämä Mary, että tässä semmoinen hiljaisuuden lammikko laajenee, tulee semmoinen turta hyvä olo. Ja se äiti rupeaa, ei olekaan enää ihminen, vaan se näyttää tikkuukolta. Eli tämmöisiä aistihavaintojen muutoksia ja vääristymiä, jotka voi liittyä näihin vaarallisiin traumoihin. Semmoista merkillistä niin kuin humpsahtamista siitä kontaktista. Että yksi-kaksi lapsetkin jossain ihan muualla. Se, mistä mä halusin vielä puhua lyhyesti, on tämä reaktiivinen kiintymyssuhdehäiriö, joka meidän tutkimuksen perusteella koskee monia perheitä. Me konstruoimme siihen kyselyn joukon RAD:tä koskevia kysymyksiä ja paljon tuli sitten positiivisia vastauksia ja sitten myös, mitä ei ole tietääksemme maailmalla tehty, myös tätä kestoa yritettiin siinä hahmotella. Eli totesimme, että hyvin monissa perheissä, adoptioperheissä on ohimeneviä RAD-tyyppisiä ongelmia. Ohimeneviä. Ne kestää muutaman kuukauden. Lapsi on vetäytyvä, ei suostu kontaktiin. Tai on sitten semmoinen täysin niin kuin valikoimaton, kun on leikki-ikäisestä lapsesta kyse. Mä tulen kohta. Tässä on vauvaikäisen oireet, ei ole kontaktissa, ei hymyile, ei leiki kukkuuleikkiä tai muita vuorovaikutusleikkejä, ei seuraile toisia. Ja sitten on tämä heijaaminen on monien adoptioperheiden semmoinen suuren hämmingin ja huolen aiheuttaja ja mitä tehdä ja se lapsi vieläkin heijaa, se on ollut meillä puoli vuotta tai vuoden ja mitä tehdä. Ja sitten saattaa silittää itseään. Se on mikä on minusta ihan siis suunnattoman hellyttävää. Kun ei ole ollut ketään silittämässä, niin silitän sitten itse. Ja sitten kun lapset annetaan olla omissa oloissaan, niin se on niin kuin tyytyväinen. Se jotenkin hätääntyy ja ahdistuu, kun siihen mennään. Joka on sekin tietysti kauhean niin kuin haastava kysymys vanhemmille, jotka yrittää luoda sitä kontaktia. Leikki-ikäisten ja isompien lasten ja nuorten piirteissä näkyy tätä vetäytymistä, torjuu lohdutuksen, ei ota sitä vastaan, voi olla tarpeettoman aggressiivinen toverisuhteissa, seurailee, ei osallistu, ei pyydä apua. Ja sitten näyttää, että hän on niin kuin jotenkin kiusaantunut, vaivaantunut, ei löydä oikein, niin kuin, ei tiedä, tämä on ehkä se oikea sana, ei tiedä miten olla. Ei tiedä miten olla. Ja sitten niin kuin kätkee tämmöisiä vaimon ahdistuksen tunteita ja sitten on päihteiden käytön riski on tässähän sitten on esimerkiksi Aspergerin oireyhtymän kanssa ja autististen piirteiden kanssa sitä käydään tämmöistä, tutkitaan ja selvitetään ja seurataan ja katsotaan, onko se olla sitten tämän tapaista, mutta se voi olla niin kuin hämmentävästi
RAD. Ja olen joutunut tällaiseen tilanteeseen, jossa lasten neurologi oli adoptiolapsen hyvin, sanoisin, pintapuolisella tarkastuksella ja tutkimisella niin puhunut Asperger-piirteistä. Siinä meinasi käydä tosi huonosti sille hommalle, mutta se adoptioperhe vaihtui. Lapsi oli tullut Suomeen ja mitään tällaisia Asperger-piirteitä ei sitten myöhemmin ole kyllä havaittu. Eli siinä on niin kuin tämmöisiä riskejä, niin kuin diagnoosiriskejä, että ei pitäisi missään tapauksessa hiljattain tulleen adoptiolapsen kohdalla puhua Aspergeristä ennen kuin sitä on todella huolellisesti tutkittu sitä tilannetta ja mietitty RAD:tä. Se mikä tämä juttu on, niin ei sitä oikein tiedä. Mitä on RAD? Tässä on vielä nämä kaksi muotoa, joista toinen on tämmöinen valikoimaton sosiaalisuus, lapsi menee kenen matkaan tahansa. Kioskitäti kysyy, että kenekäs tyttö tai poika sinä olet ja onko sulla nätit silmät tai jotain muuta, niin lapsi on ihan valmis menemään kysyä, että saanko mä tulla teille syömään tai ottaa tuntematonta ihmistä kädestä ja sanoa, että mä tulen teille. Ja hänelle puuttuu siis tämmöinen kiintymyskäyttäytyminen, jossa on tärkeää se, että missä tämä kiintymyskohde äiti tai isä on. Ja tämä tuntuu kamalan raskaalta. Mä oon vuosikaudet tapasin adoptiovanhempia, joilla oli ihan kotimainen adoptio, jos pojalla oli RAD-piirteet. Nyt kauhean loukkaavaa niistä vanhemmista. Että he menee vaikka minkälaiselle nykkyrälle ja tekee kaikkensa sen lapsen eteen ja sitten se on ihan sama tekevää, missä he on kuka muu tahansa paremmin. Estynyt RAD-lapsi vetäytyy on apaattinen eikä hajoavutusta, niin tuolla tuli esiin. Tässä on paljon tutkittavaa ja selvitettävää. Joillakin vaikeasti traumatisoituneilla lapsilla, vaikka siis aivan tarmottavista oloista adoptoiduilla ei ole RAD. Ja sitten joillakin lapsilla, joilla on ollut verraten siedettävät olosuhteet, on RAD. Miksi? Kukaan ei tiedä. Tästä on vakuuttavin tutkimuslöydökset on tuolta Briteistä, jossa Michael Ratter ja muut on tutkineet näitä Romaniasta adoptoituja. Muistatte ne Ceausescun hallinnon jälkeisen tilanteen, jossa aivan hirveistä oloista löytyi lapsia ulosteiden keskeltä heijaamasta itseensä. Ja siinä rynnisi sitten saksalaisia ja brittejä ja amerikkalaisia, kanadalaisia. Kim Chisholm Kanadassa on tehnyt tutkimusta näistä ja sitten Ratterin työryhmä Thomas O'Connor Briteissä. Ja siellä sitten on ihmetelty ensinnäkin, että näiden lasten älyllinen kehitys oli aivan huimaa siitä lähtötilanteesta, että hyvin monet pidettiin kehitysvammaisina tai toimivat kehitysvammaisen tasolla tullessaan adoptioperheessä. Vuoden parin sisällä aivan rakettimainen paraneminen. Mutta tämä RAD oli sen pulmallinen, että sitten oli joukko lapsia, jotka oli vielä 9-vuotiaana näitä RAD-piirteitä. Osalla ne meni nopeasti ohi, osalla ei. Mutta vielä 9 ja 10 vanhanakin niitä piirteitä saattoi lieventyä. Eli mitä varten ei kukaan tiedä. Se on todennäköisesti tämmöinen neurobiologinen, jossa on geeneillä ja niillä tapahtumilla ja historialla ja traumoilla ja muulla semmoinen monimutkainen vuorovaikutus. Osa lapsista ikään kuin luopuu tästä käyttäytymisestä hyvin vastahakoisesti, kun toiset sitten nopeammin. Aika monet adoptiolapset ensin takertuu vanhempiinsa ja sitten vähitellen uskaltavat luottaa siihen, että ne ei kaadu.
Se on myös semmoista, että niin kuin järjen vastaista. Että te olette siinä sanomassa, että ei nyt lähdetä mihinkään, kun tuossa kulmatajan kaupassa tiipadan tai mennyt, mikä onkaan niin kuin syy, että ollaan pieni hetki erossa, niin lapset pitkään niin kuin jotenkin joutuu panikoivat siitä ja se aktivoituu se pelko, että tulee hylätyksi uudelleen, vaikka siinä kuinka toivotetaan, että ei. Luovutaan ei pidä. Hoidossa ei ole mitään erikoismetodeja, niitä silloin tällöin esitetään. USAssa on käyty paljon debattia semmoisesta, että näitä lapsia ikään kuin väkisin niin kuin kiusataan, että ne saa raivokohtauksen ja sitten niin kuin tyydytetään ja rauhoitetaan ja sillä tavalla yritetään luoda tätä siihen tällaisiin menetelmiin, niihin suhtaudutaan erittäin kriittisesti. Missään tapauksessa. Ja mä tiedän, niin kuin Suomessakin on tullut vastaan adoptioperheitä, jotka on jonkun tämmöisen, kun on epätoivoinen olo ja on turhautunut ja hädissään ja huolissaan lapsen kiinnittymättömyydestä, niin löytyy netistä kaikkia tämmöisiä metkuja. Ja sitten sanotaan, että kyllä Yhdysvalloissa on kehitetty ja kyllä siellä osataan näitä asioita hoitaa. Me ollaan todella Pohjoismaissa ja Suomessakin niin kuin hyvin selvinä näistä menetelmistä. Ja aivan nämä huippuasiantuntijat sanoo, ei ole erikoismenetelmiä, vanhempainohjaus, että jaksetaan olla sitkeitä, mahdollisesti perheterapia, erityisopetus, myöhemmällä iällä tarvittaessa masentuneisuuden lääkehoitoja ja muuta. Mutta ensisijaista on sen suhteen muodostumisen. Sitten mua lähestytään vanhemmat kysyy, että voi sentään, kun se on niin nyt pitkään siinä meidän vieressä ollut ja kun se ei millään sitten haluaisi omaan sänkyyn ja mitä me tehdään. Ja ne on semmoisia tarkkaan mietittäviä kysymyksiä, että onko siitä tullut vaan semmoinen tottumuksen voima, onko siinä jotain nyt siis, onko se oikeasti niin pelokas vielä se lapsi ja sitten hirveän pienillä askelilla mennään. Et ensin siihen siihen aikuisten sängyn viereen ja siinä kokeillaan ja josta se siinä kestäisi olla ja sitten suhtaudutaan suurella kärsivällisyydellä siihen, että se lapsi kömpii sitä vanhempien väliin ja siedetään sitä kauemmin kuin jos se olisi oma biologinen lapsi. Siedetään kauemmin, ymmärretään sitä syvää turvattomuutta, sitä tarvetta niin kuin olla ihokontaktissa tai kauhean lähellä siinä pitempään. Ja sitten tiedän tapauksia, joissa siitä on tullut vähän semmoinen, että äiti ei niin kuin millään olisi yhtään pienintäkään turhautumista sille lapselle aiheuttaa ja sitten se muksu alkaa niin kuin kohta rippikouluun olla menossa ja se vaan niin kuin siellä köllötteleekin äidin kainalossa, niin sillä kohti niin kuin sitten pitää tietysti jossakin miettiä, että jos inti on menossa, niin se olisi mukava, jos se olisi nukkumaan omassa säännössä ennen sitä. Sitten on myös näitä rebirth, tämmöinen ajatus, että lapsi syntyy äidinmasusta uudelleen. Siinä on jotakin hirveän herttaista, joku pieni tyttö tai poika niin voi kokea sen kauhean hauskana ja se voi olla hyvinkin niin kuin osapuolia lähettävä asia, mutta on myös nähnyt niitä tapauksia, joissa siihen liittyy sitten jo vähän tämmöistä niin kuin erotisoitumista, että se lapsi se on käyty jo muutaman kerran läpi ja lapsi on kohtuullisen iso ja tykkäisi vähän olla siinä niin kuin ikään kuin äidin mahan päällä ja sitten sillä kohti vihelletäänpäs tämä peli nyt poikki, että tämä on nyt jo käyty läpi ja siinä ei sitten ole niin mieltä tämän jatkamisessa. Nämä on kaikki tämmöisiä niin kuin puntaroitavia ja mietittäviä ja joskus tulee niin kuin semmoinen olo, että
että jotkut adoptiovanhemmat toivoisivat, että siellä olisi niin jossakin sellainen kirja, jossa lukisi, että miten nämä hommat pitäisi tehdä, mutta sellaista ei kyllä ole. Se pitää niin tikrata sillä omassa perheessä. Turvallisen kiintymyssuhteen luomiseksi ympäristöä tärkeiden aikuisten on oltava johdonmukaisia, rauhallisia, ennakoitavia. Jotkut perheet on kokenut välttämättömänä rauhoittaa sen tilanteen, kun lapsi on tullut, että sinne ei tulla niin vyörymällä kaiken maailman kumminkaimat ja serkun lapset ja muut ihmettelemään sitä somaa muksua ja syvittelemään ja helittelemään vähitellen ja pitkän ajan kuluessa. Ja siinä pitää olla kyllä ihan totakkana, että meillä me tarvitsemme tämän rauhan. Ne sekä vanhemmat että lapset. Ja sitten nämä tunteita sanotetaan ja annetaan lapsen ymmärtää, että kaikki tunteet ovat mahdollisia. Kaikki on luvallista. Saa olla vihainen, saa olla vaikka kuinka murhanhimoinen, mutta se pitää niin kuin sitten mennään kohti sitä, että ei heittäydytä lattialle parkumaan tuntikausiksi ja heittelemään tavaroita, vaan että sille löytyy sanoja ja sitä niin kuin lasta autetaan siinä tunteiden hallinnassa. Ja erikoisesti näitä lapsia pelottaa se, että jos he on vihaisia, niin vanhemmat tykkää. Eli niin kuin eräs adoptio-isä sanoi kuolemattomat sanat, että meillä oli kaksi isompaa, joka on ihan julkisesti puhunut näistä, niin kaksi tyttölasta, kaikki oli mennyt kuin unelma, ja sitten me saimme pienen pojan, ja meillä oli perheessämme vuoden ajan pieni Petteri. Ja mä siis hattua nostan tosi korkealle niin kuin näistä sanoista. No sitten he niin kuin suunnilleen istui sen muksun päällä ja se tuhosi paikoja ja se räki ja sylki ja pissi ja vihiuksia tuntui, että tämä on niin kuin ihan painajaista. Ja sitten sen vuoden loppupuolella rupesi välillä tulemaan valon pilkahdus ja sitten tuli ihan mukava poika, kun oli menty se semmoinen niin kuin käsittämätön mantteli läpi. Ja nimenomaan tämä poika kestasi. Mitä te teette, kun mä oon ihan kauhea? Ja sitten se vanhempien viesti oli, ei ainakaan hylätä. Oo vaan kauhea, me ei hylätä. Ja tätä niin jotkut testaa ihan hirveän kauan eli näitä menetyksiä yhä uudelleen ja uudelleen. Ja varmaan on ajatellut, että nyt on tämäkin käyty läpi. Menee 2-3 vuotta samaa laulu. Vähän vivahteikkainen sanoin ja vähän niin kuin sofistikoitumissa muodoissa, mutta sitten ollaan murrosikää ja voi ei taas olla tässä. Ja nyt se vaan niin kuin riehuu tätä samaa juttua. Mehän ollaan täyttäjä. Ja sitten tämä kun on mennyt tarpeeksi monta kertaa kaikki nämä vaiheet, niin päästään niin kuin seesteisempään tilanteeseen. Yksi äärimmäisen kokenut sijaisäiti sanoi, että hänen luo tulee iltateelle silloin tällöin semmoinen hänen entinen sijoituksessa ollut tyttö, kaikkien ihan legenda, oli niin hurjaa se meno. Ja sitten se istuu siinä, kun on 3 lasta ja perhe ja työ ja se voi ihan hyvin. Se istuu sen teekupin ääressä ja sinne jutellaan niitä näitä ja sitten sanoo, että miten sä kestit mua? Mähän olin ihan kauhea. Ja sitten siinä on tietysti kyynel kummankin silmässä, että niin, kyllä oli tahto kauhea silloin aikana, mutta tässä sitä nyt ollaan ja elämä näyttää aika mukavalta. Eli kiintymyssuhde adoptio vanhempiin sisältää myös lapselle aivan ainutkertaisen, ainutlaatuisen mahdollisuuden traumojen korjaantumiseen ja turvallisuuden tunteen paranemiseen. Tällaisia kysymyksiä ja asioita ajattelin tänään esittää. No, muutamalle kommentille ja kysymykselle aikaa. Hirveästi on puhuttu vanhempien ja tästä niin adoptiolapsen kiintymyssuhteesta. Mutta sitten kun perheessä on jo
muodostaa kiintymyssuhdetta tämän toisen lapsen ja sitten tämän adoptiolapsen väliin, niin täytyy myöntää, että tällä hetkellä murrosikäinen tyttö kokee sen, että koska adoptoitu pienempi, niin ei hyväksy millään tavalla häntä. Nyt murrosikäinen käsittelee näitä tuntemuksia, että mitä pahaa minä olen tehnyt, että hän ei kiinni minuun. Joo, nämä on hirveän tärkeä asia ja olen törmännyt näihin ja konsultoinut perheitä, joissa on jo eräässä perheessäkin sanottiin, niin kuin, että se on siis äärettömän huolestuttavaa, että se vanhempien sisarusten ja nuorimman suhde on niin kireä ja se on jopa niin kuin ihan pelottaa, että miten siinä käy. Mutta tämä on kyllä mikä hyvänsä vanhempainilta, koulujen, päiväkotien vanhempainilta, niin aina tulee kysymys sisarussuhteista, että vaikka ne on ihan biologisia sisaruksia, niin semmoisia hyvinkin niin hurjia väkivaltaisia tilanteita. Ja siinä sitten tietysti tilanteen mukaan jotenkin niin puhutaan niitä asioita auki. Se isompi aina tarvii minusta sellaisen ikään kuin, että tunnustetaan hänen oikeutensa olla vihainen ja pettynyt siihen, että perheeseen on tullut sisarus. Lähdetään siitä liikkeelle, se fantasia monella lapsella on se, että mä en ollut tarpeeksi hyvä. Että jostain syystä vanhemmat pettyivät minuun ja sitten ne hankki toisen biologisen tai adoptiolapsen. Se on semmoinen perusfantasia, minussa oli jotain vikaa. Ja sitten niin tätä ehkä kannattaa purkaa, sanoa, että kaikki lapset on nuoremmille sisaruksille mustasukkaisia ja vihaisia vanhemmille. Siis sen kiukun kohdehan on vanhemmat tietenkin, jotka tämän on aiheuttaneet. Mitä nyt sitten biologiset vanhemmatkin biolapsillensa sanoo, että miksi teitä on 3 tai 4, kun esikoista potuttaa, että mulla jäi kauhean lyhyeksi aika, kun tuli jo seuraava. Sitten vanhemmat joutuu siihen jotain keksimään. Me tykätään monenlaisista lapsista, me haluttiin sullekin sisarus ja niin edelleen, mitä nyt sitten keksitään. Mutta sitten jossain kohti pitää ottaa aika tiukat otteet myös näistä, että se ei voi ajatella, että sisaruksella olisi oikeus pilata toisen elämää. Se nyt vaan ei käy. Ja siihen sitten ehkä hyvinkin niin kuin selkeitä tämmöisiä erotetaan niitä mahdollisuuksien mukaan ja järjestetään niin kuin puhutaan ihan hirveästi auki näitä asioita. Ennen kaikkea mä luulen, että kaikissa näissä tilanteissa on oleellista se, että se lapsi kokee tulevansa kuulluksi ja hänen vaimonsa tulee ymmärretyksi, eikä hänelle sanota, että sinun tunteesi ovat vääriä. Ja sitten siitä lähdetään, tunteet eivät ole vääriä, tekee mieli vääntää niskat nurin, mutta et kyllä vääntää. Näissä pitää puhua niin kauan, kunnes ne asiat on riittävän selviä ei voi tehdä semmoista niin kuin toiselle. Ja mitä tulee kiintymyssuhteeseen, niin sisarusten välillä voi olla sisaruksia, jotka on toisilleen niin kuin äärimmäisen läheisiä ja turvaa tuottavia tai hauskoja leikkitovereita ja sitten on niitä, jotka ei ole, vaikka on sama biolapsia samassa perheessä kasvaneita, jotka loitontuu jo kouluiässä ja eivät pidä aikuisinakaan juuri yhteyksiä, että ne on oman lajisensa jokainen kielellä. Eli kysymys kuuluu, että kun tällä adoptiolapsella on näitä ehkä vaikeita asioita hänen historiassaan, ja me tietysti adoptiovanhempina ollaan saatu sitä tietoa, niin millä tavalla meidän pitäisi sitä
valotella sitä tietoa, että jos siellä on joku hirveän vaikea asia, niin se on semmoinen mun mielestä hirveän hankala, että missään nimessä sitä ei saa salata, mutta että millä tavalla se voi tuoda esille niin, että se lapsi ei särry siinä. Niin. Siihen ei ole varmaan mitään niin yhtä vastauttanutta, mutta olisiko sinulla jotakin hyvää sellaista yleisneuvoa? Mä olen joutunut sen miettimään sellaista kysymystä, jossa lapsi on ollut isä, tytär, seurattu tulosta. Mä en tiedä mitä mä sanoisin. Mun melkein tekisi mieli jättää se sanomatta. Et jossain kohti on niinku sellaisia juttuja, joiden niinku, mä juttelin tästä David Howin kanssa, joka on brittisosiologian professori, joka on valtavasti tutkinut adoptioita vuosikymmenet ja ollut kehissä mukana. Hän sanoi, että hänen kokemus on kyllä se, että se yleensä pulpahtaa se salattu asia niin kuin jostakin esille, että yleensä on syytä olla avoin, mahdollisimman avoin ja tietenkin niin kuin jotenkin edetä ikään kuin sen lapsen näppituntumalla siihen, millainen minun lapseni on ja miten herkkä ja miten robusti. Ja jotkut lapset niin kuin tuntuu, että ne saattaa ajaa. Ja se asia on niin kuin jotenkin siinä. No sähän jo puhuit sitä, en sitä enää tarvitse. Ja toiset niin kuin prosessoi sitä vuositolkulla. Ehkä sekin, joka sanoo ajaa, sitten jää prosessoimaan, mutta ei puhu. Pieninä annoksina omaa lasta kuunnellen mä joskus musta ääneen ajatteleminen on hirveän hyvä. Että kuule, on joitakin semmoisia asioita siellä, kun sä olit ihan pikkuinen siellä Kolumbiassa, niin jotka oli aika rankkoja juttuja. Ja mitä sä arvelet? Milloin me voitaisiin niistä puhua, tai haluaisit sä niistä kuulla, ja toinen sanoo ei kiinnosta. Ja sitten palata niinku puhua puhumisesta. Se on niinku, sanotaan metapuheesta. Puheesta puhumista. Eli olisi varmaan hyvä näitä juttuja joskus miettiä. Missä minun äiti? Mutta luulet sä, että se olisi niinku, me voitaisiin jotain... Tässä on minun äiti. Puhua puhumisen paikkeudesta ja palata siihen asiaan sitten jonkun ajan päästä. Ja joskus sitten sanoa, että musta tuntuu, että se on nyt ihan väärin, että mä kerron sulle, että se on joitakin sellaisia asioita, joista ei ole kyllä kiva puhua. Ja sitten jossain kohdassa, jos ei ole ihan pakko, niin mä vankimaan. Vaikka ammattilaisen kanssa käydä keskustelemassa, että mitä puhuu. Mä voisin mennä minun äiti. Kiitoksia ja hyvää jatkoa seminaaria. Kyllä, kiitos, että tulee ruokaa.